erittäin erikoinen kierros, koska mä oon täällä Vierumäellä. Kahden päivän reissu täällä tiedossa, tai kolmen päivän reissu. 4 kierrosta golfia. Törkeän siisti kokemus ollut tähän mennessä. Tosiaankin ollaan tänä aamulla pelattu 1 kierros. Et vähän hapoilla pelattiin kukki ja nyt iltapäivällä tiedossa tää klassikkenttä. Toi masina ei jätä mua rauhaa. Alex ja Eerikko molemmat täällä mukana myös. Ja ideana meillä on, että tänään pelataan joku strokeplay-tyylinen pikku skoba. Tää on tosiaankin meidän toka päivä täällä Vierumäellä nyt. Aivan huikeat puitteet, ihan niinku 10 plus arvosana pakko antaa. Mä mintin sitä klassikin kenttä, käytiin eilen kiertää se, se on tosi hyvässä kunnossa. Tykkäsin tosi paljon, joten tästä tulee aivan huikea video. Tosi hauskaa tulee olla, joten heittäkää peukku, jos tykkäätte näistä videoista, kuten aina. Ja jos sä oot tullut tänne enemmän kuin kerran käymään, niin tilatkaa se kanava. Se auttaa mua tosi paljon. Nyt ollaan täällä Vierumäen klassikin kymppiväylällä, eli eka ysillä on pelattu tossa noin. Var 4, se on dogleg oikealle. Ja paljon tässä on pituutta, vaan 253. Eerikillä on onorit. Eerik löi niin kovaa, että se meni tonne greenin viereen. Leikkas kaikki puut. Rauta 7. 230. Pitcherillä 230. Se on hyvä. Ottaa siitä rinteestä hyvän pompun. Poikki. Istu! Pomppaa. Eli Eerik meni vasuriin. Alex meni oikea. Jotenkin mä olin keskellä, mikä tänään ei ollut hirveän yleisesti. Mä hyvänä päivänä temmalla lyö tommonen 25. Me ei kuulla sua, sori, ei. Voit sä toistaa? Eerik ei nyt valitettavasti löytänyt ekaa tai tokaa palloa. Mut ei se mitään, Hallu löysi 4 palloa tosta pikku lammesta. Se on tärkeintä. Se oli missä mä olin eilen, se on ihan fine. Tosiaankin 90 tossa noin. Meni greenin yli, greenin päälle, pomppasi jonnekin. Myötä tuli nappas sen, että ei näin. Hyvä haku. Taas kerran laittanut itteni hyvää tilanteeseen. Paari, Alex sai, Bogi, Eerik sai. Eerik taisi sen mennä ysin. Hyvä pomppu. Eli 2-3 greenia Eerik kanssa oikean puolen. Vähän rappis pitää mennä katsoa, että miten se istuu siellä. Oi! 3-3 greenia. Eerikin pallon rullas tuot raffista. Se on lähellä lippua. Tai on varmaan joku pari 3 metriä lipulta. Hetkonen, tää nyt meni ihan väärinpäin. Eerik on niinku 2 metriä lipulta. Mä en oo enää greenillä. Mitä tää on? Eerik osut tonne jo johonkin. Ja sit se kesti ikuisuus tuolla alas siellä.
Come on! Pirkku! Rehellinen. Se oli kyllä bumper runni pitcherillä. Hyvä, että joku sai. Erik sai. Paari. Ja... Okei. Okay. Par nelonen, 340. Oho! Sitten näkyy. Hyvä. Erinomainen. Ihan sama kuin eilen. Banana. Se on hyvä. Tää vähän rauhoittuu. Niin fiiliksissä. Mismäri! Yritän lyödä sen ton yli kallion takas tänne veden toiselle puolelle, mutta... En tiedä, liikahtiinko se pallo just ennen kuin mä löin sitä vai mitä siinä tapahtuu, onko se kärkää. Mutta tota, on taas väylä. Pääsee vähän nyt paikkailemaan. Ei se mitään. Hyvä scuba menossa tässä näin. Oh no. Oh no. Oh. Nyt sulla oli huono tuuri. Really do be like that. Sometimes though. Oh yes. Tosiaankin paksuks vetäisin sen rautakutosella tosta noin. Ei nyt mene ihan nappiin, nyt on neljäs lyönti tässä. Kaching. Ah, joo. 100. Takas. Sä voi istua hyvin siellä. Onko siellä siinä väliin? Joo, just siihen. Ah, joo. Kainalo. Ihan sama paikka. No niin. Tää pitkät. Kaiken puolet huonot avaukset, kai. En mä tiedä, oliks hyvä? En mä tiedä. Aika hyvin kiteytetty. Niin. Tota ei helpoks tehdä, siinä on pallo. Tota noin. Alex on tossa. Tässä on tämmönen kummun lippu. No mitä mennä kattoo tänne? Mitä mennä kattoo tänne? Mikä toi tilanne? Täältä voidaan vaan chipata. Kovaa. Sekin oli duff duff. No niin, me matkitaan toisiamme. Vähän kova. Miksi mä käänsin itteni sinne? Come on.
hiivoksia. Otettiin hiivoksia. Te näette mun avauksen. Aivan järkyttävä avaus. Kaksi aivan järkyttävää avausta, mutta nyt tapahtui sellainen homma. Mä oon takaisin tossa par kolmasen erillisellä valkoisella tiillä. Ja kattokaa, mun pallo. Se slaissas tuolta tänne. Väylä menee tuolla. Tuolla on greeni. Tuolla on lippu. Tosiaankin pallo on vielä pelissä. Tästä saa lyödä. 170, mutta se on niin paljon alamäkeä, että se pelaa sitä 35. Katsotaan mitä tapahtuu, mä lähden yrittämään. Missä onks siellä? Mä otin niin pahan mäestosta ton vasemmalla potkun. Sanoit, että sain niin hyvän pompun tuolla alhaalla, että taas väylällä. Täällä onneksi muita pelaajia tällä hetkellä. Lähemmät on tässä nyt tuossa viereisellä väylällä. Joo? Siis tohon latvaa. Tonne. Kallio. Ja siellä. Just how I drew it up. Ai! Sit se kaatuu tohon. Mä en osaa lyödä tuon 58. Mä oon treenannut sen kautta tosi paljon, mutta ei sit niinku tuu mitään, se on ihan... En tiedä mitä itse asiassa tapahtuu. Kamera pätkii koko ajan. Mulla näkyy muistikortissa jotain vikaa, mutta kaksi puttia mut oli tosta noin. Tupla! Erik sai paarin. Alex sai paarin. Mikä se lopputulos oli? Eli se viiden reijän pätkä tavallaan mä saisin 22 lyönti, Alex sai 23 ja sä sait. Sulla oli 23 ennen kuin tultiin tolla väylällä. 27, niin. Yes, tosi hyvä. Mutta mitä siellä on yleiskilpailu? Mä lähden tänne. Näyttää tupla. Se 9 taisi pilata Erikin. Äijä pitää vahvaa tuo. Joo. 11. Ja nyt tulee tupla kuitenkin. No joo. Niinku tää koko peli. Even. Plus 2, plus 3, eikö plus 5. A few moments later. No niin, nyt kun me ollaan pelattu tää kierros. Tulin etsimään tätä kahvelaa. Se oli auki. Joo, sain mitä tarvin. Mutta tässä on tää kylpylä uimahalli. Meidän piti tulla tänne uimaan, mutta me ei nyt kerätty valitettavasti. Se on mennyt kiinni. Uimahallit. Kello on 10.08, missä täytyy mennä 8 kiinni, niin ei enää pääse. Mutta me lähdetään tonne meidän kämpillä käymään saunassa. Me päätetään päivä siihen, mutta mä vielä näytän teille, missä me ollaan. Ja missä säkin voit olla, jos tuut käymään tänne, näin se on nimeltään Country Club. Tässä on urheiluhallia. Kupla. Tosi harmi, oltais haluttu mennä se kylpylää. Mut valitettavasti nyt kun tuli pelattua pari rundia tänään, niin emme tietenkään näin yli 8 saada niin tänään pelattua. Niin ehkä ensi kerralla toivottavasti voidaan tulla tänne näin uudestaan ja käymään kylpylä uimahallissa. Mitä jos olette ollut täällä, kuka on ollut täällä, niin täällä löytyy periaatteessa mitä vaan liikuntaa liittyen. Että tänne saa tulla ja liikkua, kun onks varataan. Hei joo! Mennään saunaan. Mennään saunaan. Yes sir! Yes sir! Country Clubilla. Nähdään siellä. Ändäfilterin kansi. Erik meni sitä hävittää se jo. Tää on just tää, tää on niin perus Erik. Sun pitää vaihtaa lassaria. Me ollaan nyt täällä Country Clubilla, eli missä me yövytään, ollaan yövytty yksi yö. Tällainen. Tuolla on sauna. Mennään sinne saunaan. Erkki, sä tiedät, että siellä on sauna. Sinne. Lopeta. Let the children play. Joo, me lähdetään saunaan ja sit syömään.
oli ihan törkeän hauskaa. Meillä on vielä yksi kierros huomen golfiin. Voi, että mä kuvaan sen. Mä en tiedä, tuleeko siinäkin jotain videoa. Katsotaan vähän moodia tossa noin huomenna. Mut lisää tulee golfia tällä viikolla. Mulla on siis 7 kierros luvattu tällä viikolla. Ollaan täällä Vieromäen. Mä tuun ehdottomasti uudestaan, jos saan tulla tänne näin. Pelaa toi klassikkenttä varsinkin. Oli erittäin mukava. Tykkään siitä. Loistavat puitteet tää Vieromäen ylipäätänsä. Ei vaan golfiin, mut kaikkea muuhunkin. Jos teitä kiinnostaa tulla, menkää katsoa tää Vieromäki. Mä laitan jo linkkejä tänne näin jotain alas, niitä voitte mennä kattelemaan. Me nähdään ensi kerralla ja muistakaa tykätä videosta, jos te tykkäsit tästä videosta, jos te käännetään enemmän kuin kerran, niin pohtikaa sitä, jos te tilaisitte tämän kanavan. Se edelleen jää samua tosi paljon. Me nähdään ensi kerralla. Ciao.